Moikka! Mä kävin tänään tuolla Hööksissä vähän shoppailemassa. Nyt mä aion esitellä teille näitä mun ostoksiani muun muassa. No joo, käytiin me muuallakin, kuten Mäntsälässä Sofinessa. Mutta ihan ensiksi. Tää mun hieno tonttulakki. En oo varma laitoinko mä jo kuvan siitä, mutta siis tää on tällainen iso. Missä on kilistävä kulkunen päässä. Ja tää on siis trikoota ja tää venyy tälleen kivasti. Niin se mahtuu kypärään. Sitten siellä Sofinesta mä ostin, tai äiti osti lähinnä tän, mut siis tällainen pitkä koulurep, missä on tällainen hieno tää pää. Tää on tosi hyvä tällainen. Miten tää on kumia niin kuin ohissakin on joskus. Sitten on tällainen hyvä tämä pää. Ja pitkä, tämän värinen juttu. Ja sitten mun hoitoponille, joka tulee muuten 31. päivä takaisin tänne meidän luokse, niin sille mä ostin tällaisen hienon harjan, tällaisen. Onko tää nyt kova harja? On, kai. Niin, siinä on tällainen hieno kuva, sit se kimmeltää tälleen söpösti. Mutta tällainen joka tapauksessa. Sitten mä ostin sille kans tällaisen ihanan pilkullisen turkoosin kaviokoukun. Tällainen perus kaviokoukku. Ja siinä oli sit Sofinen ostokset sit sieltä. Älkää välittäkö. Sieltä Hööksistä tällainen läpinäkyvä juttu. Ei tää on läpinäkyvä. Täällä on tällaisia pieniä pilkkuja. En tiedä näkyykö. Täällä on pilkkuja, okei, näistä näkyy läpi. Mut siis tää on tällainen tahmea musta. Tää loistelee, että se satula valuu eteenpäin, eli hevosen ja huovan väliin. Sitten mä ostin kanssa äänestä päälle joulutavaroita, kyllä. Tällaisen ihanan tonttulakin, tässä on tää korvareikä heppaa varten. Mä luultavasti käyttää tätä eniten ehkä tikrulla ja supilla, tällainen. Sillä on tällainen ihana karvainen pallo päässä. Ja sitten näitä. Eli kädet loppuu kesken. Eli näitä tällaisia suitsiin tai riimuun laitettavia höskiä, mitä mä aion siinä mun salaisessa jutussani Supin kanssa käyttää sitten. Mut eihän mulla tässä nyt muuta ollut. Mut ihan tarpeeksi näki on. Joten ensi postaukseen!